No niin, eli mennään nyt tuhkarokko- ja MPR-rokotuksiin sitten ja vähän, että mitä viime vuodesta nytten sekä Suomen tapauksesta että maailman tilanteesta, Euroopan tilanteesta niin opittiin. Ihan lyhyesti tässä vaan kertauksena tuhkarokon oireista. Monethan ei tänä päivänä ole edes Suomessa välttämättä tuhkarokkoa nähneet, niin voi olla välillä vähän vaikea tunnistaakin. Eli oireet tulee hyvin yleisesti noin viikon kuluttua tartunnasta. Alkaa epämääräisesti tälleen justiin flunssakautena, niin voi sekoittua moneen muuhun. Eli ihan kuumeella ja hengitystieoireilla. Ja myöskin silmäoireet on hyvin tyypillisiä. Sitten voi tulla näitä limakalvomuutoksia, niin sanottuja Koplikin täpliä. Ja sitten se ihottuma, mistä sitten yleensä se tuhkarokkoepäily sitten herää, niin on noin 3-5 vuorokautta niistä ensioireista. Ja tyypillisesti tähän alkaa korvien takaa ja leviää kasvoille tämä ihottuma, mutta sitten niissä tapauksissa, joissa on rokotusta alla, niin saattaa nämä oireet olla vähän epätyypillisiä. No, miksi tätä tuhkarokkoa nyt sitten seurataan ja miten meillä seurataan, niin tuhkarokkoa seurataan ensinnäkin sen takia, että meillä on käytössä erittäin hyvät rokotteet, millä me saataisiin tämä tuhkarokkokin hyvin kitkettyä maailmasta. Ja tuhkarokko on erittäin tarttuva infektiotauti. Se on yksi, jos ei tarttuvin tauti, mitä maa päällään kantaa. Ja se, minkä takia halutaan tuhkarokko poistaa maailmasta, on tietysti nämä komplikaatiot, mitä tuhkarokko aiheuttaa. Eli varsinkin kehitysmaissa ripuli on se yleisin komplikaatio, mikä aiheuttaa sitten vakavia taudinkuvia tietysti, kun pääsee niin kovasti kuivumaan, mutta että hirveän yleisiähän nämä komplikaatiot eivät ole, mutta kuitenkin ne täytyy ottaa huomioon, että hyvin vakaviakin taudinkuvia esiintyy. Meillä seurataan kansallisesti tuhkarokkoa. Täällä THL:ssä me täällä varmistetaan kaikki epäilyt, mitä tulee Suomessa. Ja me ollaan myöskin sitten tämä laboratoriopuoli on WHO:n kansallinen referenssilabra. Raportoidaan sitten tuonne Euroopan tautikeskukselle sekä WHO:lle Suomen tilanteesta, tapauksista, epäilyistä. Ja seurataan tietysti, mitä muualla maailmassa tapahtuu. Ja tähän on erilaisia tämmöisiä varhaisvaroitusjärjestelmiä ja kansainvälisiä järjestelmiä, että saadaan tietoa sitten. Ja sitten tietysti kansainvälinen seuranta, niin WHO ja tämä Euroopan tautikeskus sitten seuraa tietysti tilannetta. No nyt tuhkarokko maailmalla, niin koska on niin hyvä rokote, niin tilannehan on parantunut aivan huomattavasti viime vuosina. Mutta tuhkarokko on edelleen yksi eniten kuolemia aiheuttavista taudeista maailmalla. Nyt on 2016 tiedot WHO julkaissut ja ensimmäistä kertaa on päästy siihen, että heidän mukaansa tuhkarokko on aiheuttanut alle 100 000 kuolemaa vuodessa. Että se on todella hieno saavutus, koska kuolleisuus on todellakin tippunut tuosta 2000, vuodesta 2000kin jo 84%. Ja tuossa on näköjään jäänyt lause kesken. Eli rokotusten on arvioitu vähentäneen kuolemia 2000-luvulla noin 20 miljoonaa tai estäneen kuolemia noin 20 miljoonaa kappaletta. Eli se on todella, todella tehokas ja hyvin käytetty rokote. Silti maailmassa on vielä parannettavaa. Noin 85% maailman lapsista saa tällä hetkellä yhden tuhkarokkorokotteen ja 85% maista annetaan kaksi annosta rutiinisti lapsille. Ja ainoa WHO-alue, jolta on tuhkarokko julistettu eliminoiduksi, on tämä Etelä-Amerikan mantereen alue, jossa on kotoperäinen kiertävä tuhkarokko saatu poistettuna. Toki sielläkin on sitten tautitapauksia tuotettuna. Tässä on tuore WHO:n kartta ja siinä on myöskin listattu näitä. Siellä on se top 10 maata, missä eniten tuhkarokkoa esiintyy. Eli ei nyt ihan suoranaisesti suurimpia Suomen suosittuja matkailumaita ole, mutta Intiankin matkaillaan esimerkiksi aika paljon ja se on tuolla ihan ykkösenä. Ja pääsee sinne nyt kyllä sitten Italiakin mukaan.
Eli otettava huomioon sitten Thaimaa myöskin, mikä pääsee välillä unohtumaan ihmisiltä, että kun sekin on niin normaali matkailupaikka nykyään, niin sinnekin rokotukset pitää olla kunnossa. No, Euroopassa sitten viime vuonna niin todettiin tosiaan reilu 14 000 tapausta, ja kartassa näkyy nämä suurimmat paikat maat, missä oli eniten tapauksia, eli Romania, Italia, myöskin Belgia, joka sekin saattaa unohtua, kun Brysselissä sen verran usein käydään ihan työasioissa, että se tuntuu niin lähimaalta ja muuten turvalliselta, niin sielläkin on kuitenkin tuhkarokko tapausten määrä ollut aika korkea viime vuonna. Ja tässä sairastuneiden ikäjakaumassa nähdään, että siellä on valtaosa on kuitenkin näitä alle 4-vuotiaita. Eli siellä on sitten alle 1-vuotiaat tietysti ei välttämättä ole edes ollut saamassa vielä rokotetta, että he ovat ihan nuoria ollut rokottamiseen, mutta sitten on näitä 1-4-vuotiaita, jotka on jäänyt rokottamatta. Että käytännössä nämä on kaikki rokottamattomia nämä pienet lapset. Eli rokotuksilla oltaisiin vältetty melkein 40% näistä tautitapauksista. No, miten sitten tuhkarokkoimmuniteetti Suomessa? Meillä on tietoa kerätty eri tavoin, eli lasten rokotusohjelman otantaperusteinen seuranta oli vuodesta 1995 lähtien, joka sitten korvautui tässä rokotusrekisterillä vuodesta 2009 lähtien. Eli tuosta 1995-2009 niin meidän tieto rokotuskattavuudesta perustui 1000 lapsen otantaan vuosittain, että se ei ollut välttämättä niin tarkkaa. Mutta nyt rokotusrekisterin laajentuessa ja kattaessa koko Suomen, niin saadaan sitten tarkempaa tietoa. Sen lisäksi meillä on tehty väestöimmuniteettitutkimuksia, eli katsottu minkä ikäisillä henkilöillä Suomessa vasta-aineita tuhkarokkoa vastaan. Ja käytännössä, tämä on nyt 2010 otetuista näytteistä tehty tutkimus, niin siitä näkyy, että tuolloin 41-vuotiaista lähtien, niin eli noin 70 ennen syntyneistä, niin käytännössä kaikilla on vasta-aineita tuhkarokkoa vastaan. Ja tämäkään ei ole ihan, tällä testillä ei pystytä täysin kertomaan, että kenellä on suojaa, eli nämäkin on hiukan alakanttiin, koska sitten vaikka ei olisi vasta-aineita, niin löytyy silti soluvälitteistä muistia, eli todellisuudessa nämä prosentit on vielä korkeammat. Koko väestön tasolla voidaan siis sanoa, että yli 95% varmasti on suojaa tuhkarokkoa vastaan. Ja tässä kuvassa näkyvästä, tuossa nyt on laitettu tuo 1-5-vuotiaat yhteen palkkiin, niin siitä valtaosa on, joilla ei ole vasta-aineita, on alle 2-vuotiaita. Et käytännössä kaikilla yli 3-vuotiailla siellä oli prosentti on yli 95. Ja meillä on tarkoitus sitten tämä uusia nytten 2017 otetuista näytteistä ja katsoa tätä samaa sitten niin kuin kaikissa ikäryhmissä, että mikä se tilanne tällä hetkellä on. No, tuhkarokkoa Suomessa 2000-luvulla on ollut todella vähän. Pääasiassa yksittäisiä ulkomailta tuotuja tapauksia. Kuten kuvasta näkyy, niin 2011 oli se edellinen suurempi määrä, 27 todettua tapausta, ja silloinhan Euroopassa oli ihan vastaava tilanne kuin oli viime vuonna, eli paljon tapauksia Keski-Euroopassa, ja se heijastui sitten tänne Suomeen myöskin. Ja siinä oli sitten useita tuonteja, eli tämä ei ollut mistään yhdestä tuotetusta tapauksesta levinneitä, vaan siellä oli sellaisia muutaman, korkeintaan 5 henkilön rypäitä, mitkä tuli yhdestä tuonnista. Eli siellä oli useampia sitten tapauksia, joita tuotiin. Ja 2017 näkyy nyt tuo 10 tapausta, niin tässä oli kolme eri niin kuin tapahtumaa, mistä nämä tartunnat tuli. Suurin viime vuonna oli tämä Itä-Savossa 6 tapausta,
Ja rekisterin mukaan siellä on vain 5, mutta me tiedetään, että yksi perheenjäsen myöskin oli sitten jo, mutta hänestä ei ole laboratoriovarmennusta, joten sitä ei löydy sitten meidän rekisteristä. Ja tämähän oli tämmöisen italialaisen matkaajan tuoma tapaus sitten. Hän oli sairastunut tai saanut tartunnan kotimaassaan ja sitten tuli Suomeen ja tartutti sitten kolme muuta henkilöä, itse asiassa 4. Mutta siitä jäi se tapahtumaketju jäi puuttumaan meiltä, että ei saatu selville, että mikä se yhteys tähän italialaiseen oli. Ja sitten oli yksi jatkotartunta sitten perhekontaktista, joka sitten oli 2 rokotettu, mutta koska altistus oli niin suuri, kun oli saman perheen jäsen, niin hän sai sitten hyvin, hyvin lievän taudin, jota ei välttämättä olisi havaittukaan, jos ei olisi tätä kytköstä sitten varsinaiseen tuhkarokkotapaukseen. Ja tässä alla on Suomen Kuvalehdessä ollut osa hienosta grafiikasta, missä näytetään, että kuinka paljon altistui tämän yhden henkilön tuodessa tuhkarokon Suomeen. Ja kuten tästä nähdään, niin ihmisiä oli valtavasti, melkein 2000 altistunutta ja ainakin meidän tietojen mukaan, jos ei enemmänkin, ja silti näin vähän ihmisiä sairastui. Eli tämähän kertoo hirveän hyvin siitä, että meillä on todella hyvä rokotekattavuus ja hyvä suoja Suomessa tuhkarokkoa vastaan. Koska tilaisuus tässä oli todella isoon epidemiaan, eli jos olisi ollut paljon rokottamattomia ympärillä, missä hän kävi, niin ihan taatusti meillä olisi ollut paljon enemmän tautitapauksia. Eli siinäkin pystytään näiden muiden tutkimusten vahvistukseksi sanomaan, että ihan varmasti suomalaisilla on hyvä suoja tuhkarokkoa vastaan. No, Tampereella oli sitten 4 tapausta. Nämä oli kaikki saanut samasta paikasta tartunnan. He olivat 2 rokotettuja, mutta tartunta oli ilmeisesti Italiassa junassa, suhteellisen pienessä junavaunussa istuttu monta tuntia, niin silloin ei ole epätavallista, että myöskin voi saada 2 rokotettu niin lievän taudin. Mutta heistä ei tullut lisätartuntoja. Tämäkin on hyvin todettu, että 2 rokotetut todennäköisesti eivät tartuta enää tautia eteenpäin. Tästä ei ole ainakaan mitään pitävää näyttöä, että tartuttaisivat. Ja sitten yksi tapaus vielä oli tämmöinen lentokoneella Suomeen tullut, josta saatiin tieto sitten näiden kansainvälisten järjestelmien kautta. Meille ilmoitettiin, että tällainen henkilö on Suomeen tullut ja hän oli kerran rokotettu eikä siitä tullut sitten lisätartuntoja. Eli myöskin se yksi rokote antoi tässä sitten riittävää suojaa. No, MPR-rokotuskattavuus. Näistä täytyy aina muistaa, että nämä rokotuskattavuusluvut, mitä julkistetaan, niin ne aina kertoo sinä vuonna syntyneiden rokotuskattavuudesta. Eli tämä ei tarkoita, että jos raportoidaan, että jollakin paikkakunnalla on rokotuskattavuus on nyt jotakin, niin se tarkoittaa, että tiettynä vuonna syntyneillä sillä paikkakunnalla niin rokotuskattavuus on jotain prosenttia. Eli ei tarkoita, että koko paikkakunnan väestön suoja on jotakin, koska sitä me ei voida täysin tietää juuri sen takia, että ei ole rokotustietoja eikä sairastumistietoja kaikista ihmisistä. Eli se pitäisi aina muistaa, että nämä on aina jonkun syntymäkohortin tietoja. Ja tässä nyt on näkee, että tämä MPR:n ykkösannos, niin rokotuskattavuus on ollut todella hyvä pitkään ja tätä vuotta 2009 ennen, niin nämä on nyt rokotusrekisterin tietoja, niin sitäkin ennen on arvioitu, että se on ollut siinä 97-98% luokkaa. Et tässä sitten rokotusrekisteristä pystyy katsomaan siis paikkakuntakohtaisia tietoja, terveyskeskusalueita, mutta terveyskeskusten alueella eri kunnissa voi olla suuriakin eroja näissä rokotuskattavuuksissa, että se pitää ottaa huomioon. Ja myöskin sitten kirjaamiseen pitää kiinnittää huomiota, että jotkut alhaisemmat rokotuskattavuudet saattavat johtua kirjaamisongelmista. Ja tietysti eri paikkakunnat ja terveyskeskukset on liittyneet tähän rekisteriraportointiin eri aikoina, joten kattavasti ei ole tietoa kaikilta vuosilta, eli osa tiedoista puuttuu.
Mutta sieltä on sitten siinä kartassa, mitä rokotusrekisteristä voidaan käydä katsomassa, niin on merkitty sitten eri värillä, että ei ole tietoa. No, meillä alkaa nyt kertymään tietoa myöskin tämän toisen MPR-rokotuksen kattavuudesta. Eli 2010 syntyneillä se on noin 92% tämän hetken tiedon mukaan. Eli tässä on nyt kysymyksenä siinä, että koska se on hiukan alempi kuin sitten tämän ykkösannoksen, että muistetaanko kaikilla paikkakunnilla huolehtia, että koulun lähtiöiden rokotusstatus tarkistetaan. Eli siitä muistutettaisiin, että ne todellakin tarkistettaisiin systemaattisesti. No, rokotuskattavuutta alueittain voi käydä tosiaan katsomassa tarkastikin rokotusrekisteristä. Ja tässä nyt vaan ihan pienenä esimerkkinä se, että tuolla on paljon, Suomessa on paljon paikkakuntia, joissa rokotuskattavuus on erinomainen, yli 95%. Sitten on vähän vähemmän niitä paikkakuntia, joilla se on 90 ja 95 välissä ja hyvin harva paikkakunta, missä sitten ollaan oikeasti vähän huolestuttavalla tasolla, että mennään jo alle 90%, eli siellä olisi sitten kyllä parannettavaa. Mutta sitten täytyy muistaa aina katsoa, kun katsoo tätä rokotuskattavuutta, kuinka paljon siellä paikkakunnalla on lapsia yleensä syntynyt, että jos siellä on ihan 10-20 lasta, niin sitten rokotuskattavuusprosentti laskee heti, jos kaksikin lasta jää rokottamatta, ja se ei ole hirveä uhka, mutta se prosentti näyttää huonolta. Eli kannattaa aina tarkistaa, että paljonko siellä paikkakunnalla oikeasti on lapsien määrä. No, sitten myöskin on katsottu tätä MPR-rokotusten ajanmukaisuutta. MPR-ykkösen antamisessa on pieni trendi ylöspäin siinä, että kuinka paljon lapsia rokotetaan alle 12 kuukauden ikäisinä. Eli nythän THL:n suositus on, että matkalle lähtiessä niin voidaan rokottaa jo 6 kuukauden ikäisestä. Mutta siihen ei ole tarvetta sinänsä, jos ei matkusteta täysin endeemiselle alueelle, eli maahan, jossa oikeasti esiintyy tuhkarokkoa paljon. Jos on yksittäisiä tapauksia jossain maassa, niin se ei vielä oikeastaan niin kuin vaadi sitä rokotuksen antamista aikaisemmin. Eli 6 kuukauden ikäisenä kuitenkin jollain tasolla voi äidin vasta-aineet haitata sen rokotteen toimimista, joten suositellaan, vaikka se voi antaa 6 kuukauden ikäisestä, niin mieluummin kuitenkin sitten vasta 9-kuukautisena. Eli jos ei todellakaan matkustaa Intiaan, kuten nähtiin, Intiassa oli eniten tuhkarokkoa, niin sinne kyllä varmasti kannattaa, jos on pienen lapsen kanssa lähdettävä, niin 6 kuukauden ikäiselle jo antaa sen MPR-rokotuksen. Mutta jos matkustetaan Keski-Eurooppaankin, niin ei välttämättä tarvitse niin pienelle lapselle antaa. Eli jos vaan mahdollista, niin annetaan sitten vasta 9 kuukauden ikäisenä se rokotus. Ja jos matkustetaan edelleenkin, jos matkustaa Pohjoismaihin tai Viroon, niin normaalin ohjelman mukaan ei ole syytä aikaistaa rokotusta. Nythän on kysytty paljon Ruotsin tilanteesta, mutta semmoinen 28 tapausta ei nyt vielä aiheuta sitä, että pitäisi aikaistaa rokotusta. Ruotsissa myöskään ei ole aikaistettu rokotusta sillä alueella 12 kuukauteen, koska heillä ohjelmassa rokotetaan 14-18 kuukautisena, niin on siellä aikaistettu 12 kuukauteen, joten meiltä lähtiessä Ruotsin ei ole tarvetta aikaistaa 9 kuukauteen. Ja pitää muistaa aina, että jos annetaan rokotus alle 11 kuukauden iässä, niin on huolehdittava riittävästä välistä seuraavaan annokseen, eli siihen normaaliannokseen, niin pitäisi olla, jos annetaan vaikka 10-kuukautisena rokotus, niin annettaisiin sitten mieluummin siellä vasta 18 kuukauden iässä, eikä heti sitten 13 kuukauden ikäisenä, vaan että siihen tulisi sitten useampi kuukausi kuitenkin väliä. Ja tässä nyt vähän tietoa siitä, että mihin aikaan MPR-ykkösrokotusta annetaan. Eli rokotusohjelmahan tehtiin silloin edellisen isomman Euroopan epidemian aikana muutos,
14-18 kuukaudesta tähän 12 kuukauteen, ja se näkyy hyvin selvästi, että näin se on kyllä siirtynytkin sitten nykyään. Eli 2010 nähdään vielä kaksi huippua, silloinkin annettiin kyllä jo 12 kuukauden ikäisenä paljon rokotuksia, mutta nyt on selvästi siirrytty sitten pois kokonaan tuolta 18 kuukaudesta. Ja tässä näkyy myöskin se pieni trendi siinä, että kun katsotaan tuota 2010 lukuja, niin 6 kuukauden tai alle 11 kuukauden rokotukset on aika vähäisiä, mutta nyt nähdään sitten tuolla 2015 tiedoissa, niin nähdään kyllä nousua tuohon 6 kuukauteen. Mutta hyvin näkyy sitten, että tuo toinen annos sitten näytetään hyvin annettavan siellä 17-18 kuukauden ikäisenä, eli ei heti sitten siinä 12 kuukaudessa. Tässä oli nyt näistä.